Musiikkimuseo Fame tarjoaa retken Suomen musiikkiin laidasta laitaan ja tyylistä toiseen uuden teknologian keinoin. Musiikkimuseo Fame sijaitsee upouudessa kauppakeskus Triplassa Pasilassa Helsingissä. Täällä pääset vaikkapa laulamaan virtuaalikaraokessa ja tanssimaan tanssistudiossa ja tutustua Suomen musiikin kunniagallerian jäseniin ja heidän vaiheisiinsa. Musiikkimuseossa kohtaavat erilaiset tyylit, eri sukupolvet ja eri musiikin lajit. Täällä jokainen voi ylittää omat rajansa ja löytää uutta mielenkiintoista kuunneltavaa.